Mies sillalla, kirjan kolmas osa. Niin kuin tuhlaaja pojan, niin Johninkin täytyi päästä eroon kodistaan. Koti oli hänelle nyt tullut ikäväksi paikaksi, kun sitä vastoin maailma viehätti ja veti puoleensa. Hän meni pääkaupunkiin, joka oli sinä vuonna muuttanut nimensä Osloksi. Sinne tullessaan hän oli vain 17-vuotias. Aluksi hän sai työpaikan eräästä kemiallisesta tehtaasta. Luonnollisesti ensin asiapoikana, mutta kun hän oli tehtävissä uskollinen ja rehellinen, kohosi hän nopeasti. Kaikkein merkityksellisintä oli se, kun hän nyt oli päässyt pois kotoaan, että hänen luonteensa oli muuttunut aivan toisenlaiseksi. Eihän hänestä ollut tullut uskovainen, mutta uhmahenki oli hänestä kadonnut. Jonin lapsuuden ystävä Turleth ei ollut tullut hänen kanssaan yhtä aikaa pääkaupunkiin. Hän tuli sinne vasta muutama vuosi myöhemmin. Joni oli saanut nyt uusia ystäviä ja kummallista kyllä he kaikki olivat raittiusihmisiä. Se pelasti hänet siitä kurjuudesta, jonka viina tuo aina mukanaan. Tästä kaikesta hänen vanhempansa olivat myös iloineet. Lars tiesi itse kokemuksestaan, minkä kauhean kurjuuden viinan väärinkäyttö tuo tullessaan. Siksi hän teki kaikkensa, että hänen poikansa pääsisi hyvään seuraan. Mutta siitä huolimatta hänen mielensä oli synnin saastuttama. Likaiset jutut, joita Turleth oli hänelle vuosia sitten kertonut, oli kylvöä, joka alkoi kantaa hedelmää. Ja se johti siihen, että hän avasi sydämensä kaikelle saastalle. Hän alkoi vajota yhä syvemmälle syntiin, joutuen samalla yhä kauemmaksi isänsä ja äitinsä Jumalasta. Hän oli myös itsetietoinen siitä, että hän oli alkanut elää elämää, joka kerran oli päättyvä hirvittävään romahdukseen. Siitä aamusta oli tänään kulunut tasan 7 vuotta, kun Joni oli palannut tanssiaisista, nähden äitinsä kyynelin rukoilevan Jumala hänen pelastumisekseen. Tämä oli jotain sellaista, mitä hän ei voinut koskaan unohtaa. Kulunut aika oli opettanut Ingridille ja Larsille sen, että heidän oli rukouksessa odotettava Jumalaa. Jos Jumala ei olisi tehnyt heissä tätä muutosta, niin heidän elämänsä olisi jo pian päättynyt epätoivoon. Mutta sellainenhan ei voinut olla mahdollista niille, jotka uskovat ja tunnustautuvat Jumalaan. Hengen koulussa he olivat oppineet myös sen, että heidän oli levättävä Jumalan lupauksien varassa uskossa odottaen. Tämä johti siihen, että tähänastisista tuskallisista ja raskaista rukouskamppailuista olikin nyt tullut lepo Herran käsivarsilla. Niin Lars kuin Ingridkin voivat nyt rauhallisina levätä odottaen Jumalan lupauksien täyttymistä. Jumala tulisi varmasti ajallaan vastaamaan heidän rukouksiinsa. He olivat saaneet otteen lunastuksen helakampunaisista langoista ja niin vahvaksi oli heidän uskonsa kasvanut, että he odottivat joka päivä rukousvastausta. Siksi he eivät ainoastaan rukoilleet poikansa pelastumista, vaan he voivat jo kiittääkin siitä Jumalaa. He saivat usein rukouksissa ollessaan suurta siunausta osakseen. Se kaikki, mikä heistä joskus aikaisemmin oli tuntunut jopa mahdottomalta, olikin nyt mahdollista. Toisin sanoen, he saivat uutta voimaa Herralta, ei ainoastaan rukoukseen, vaan myöskin odottamiseen. Ja odotusajasta muodostuikin heille aika hengen koulussa. Eivät ainoastaan Jonin työasiat luistaneet hyvin, vaan hän tapasi raittiusväen keskuudesta tytön, johon hän rakastui ja joka piti myös Jonista. Tuo kaunis nuori neitonen oli nimeltään Marie Strand. Joni oli vain 19-vuotias, kun hän jo voi kirjoittaa vanhemmille löytäneensä elämänsä suurimman rakkauden. Ja se oli myös totta. Nuo kaksi nuorta rakastivat todella toisiaan. Marie oli ihastuttava nainen ja lisäksi ehdoton raittiusihminen. Hän oli rikkaasta kodista, mutta rikkaus ei merkinnyt mitään heidän seurustelussaan,
vaan he rakastivat koko sydämestään toisiaan niin, että rahat olivat heille toisarvoinen asia. Lujaluonteinen Marie, joka oli muutamaa vuotta vanhempi Jonia, ilmestyi Jonin elämään kuin pelastava enkeli. Hän oli muutenkin todellisuusihminen ja lisäksi hän omasi vanhanaikaisen katsantokannan avioliiton puhtauteen nähden. Hän teki Jonin elämään syvän vaikutuksen, saaden hänet irti ennen opituista rumista tavoista. Kaikki likaiset tavat, jotka olivat saaneet hyvin suuren vallan hänen elämässään, karsiutuivat pois. Hänen vanhempansa huomasivat myös tämän muutoksen Jonin elämässä. He pitivät sitä rukousvastauksena. Joni liittyi myöskin raittiusväkeen ja hänestä tulikin innokas raittiusmies. Hän oli jo vähän maistanut siitä kurjuudesta, johon väkijuomat johtavat ihmisen. Hän oli kotikaupungissaan nähnyt monta rumaa tapausta, joihin väkijuomat olivat olleet syynä. Mutta siellä oli Thurleif lumonut hänet niin, ettei hän ollut voinut tehdä muuta kuin seurata häntä tanssipaikkaan. Thurleif ei toki ollut mikään viinanorja. Hän oli kohtuullinen juoppo, joka ryyppäsi aina silloin tällöin, mutta ei koskaan liikaa. Siksi hän oli aina ivallinen, ei vain uskovaisia kohtaan, vaan myöskin niitä kohtaan, jotka joivat itsensä juovuksiin. Niin oli Jonista tulemassa yksi maailman onnellisimmista ihmisistä, mutta hän ei ollut jättänyt elämänsä Jumalalle. Ihmispelko oli ollut siihen esteenä. Marien kotona ei ollut myöskään ketään, joka olisi kehoittanut häntä jättämään elämänsä Jumalalle. Heidän elämänsä ohjeena oli kamppailu viinan väärinkäyttöä vastaan ja elää muuten hyvin siveellistä elämää. Iankaikkiset asiat eivät tulleet koskaan heidän mieleensä. Mutta ihmeellisintä oli se, että Joni ei vain niin helpolla voinut päästä eroon uskon asioista. Hänellä oli nimittäin kristityt työtoveri tehtaassa. Hän oli mies, jonka elämässä Joni ei nähnyt mitään huomauttamista. Sen tähden ne sanat, mitkä tuo uskova mies oli Jonille sanonut, tekivät häneen syvän vaikutuksen. Ei kestänyt kovinkaan kauan, kun jo Maria ja Joni solmivat avioliiton. Heillä oli kaikki, mitä he tarvitsivat saadakseen kodin, joten heidän ei tarvinnut kauemmin odottaa. Kun Joni täytti 23 vuotta, heidät vihittiin erässä kaupungin kirkossa. Aurinko levitti säteitään heidän sydämeensä ja mieleensä. He olivat molemmat ylionnellisia ihmisiä. Rakkaus, puhtaus ja suvaitsevaisuus vallitsi heidän välillään, ja juuri siksi heidän kodistaan muodostuikin pikkuparatiisi. He rakastivat toisiaan, he omasivat saman elämänkatsomuksen, ja heillä oli samanlaiset vapaa-ajan harrastukset, siksi he eivät kaivanneetkaan enempää. Riemulla ei ollut rajoja, kun seuraavana vuonna pieni vauva äännähti heidän kodissaan ensi kertaa. Hän oli pikku Egil, joka oli vanhemmilleen rakas. Aika kului nopeasti. Egil oli jo nyt 3 vuotta vanha. Tuo kirkassilmäinen ja kiharatukkainen vallaton pojanvesa ei ollut ainoastaan aurinkopaiste kodilleen, vaan hän oli myös sitä äitinsä ja isänsä vanhemmille, joilla ei ollut ennestään lastenlasta. Jonin vanhemmat olivat vierailleet hiljattain pääkaupungissa ja nähneet ensimmäisen lapsen lapsensa. Egil oli valloittanut heidät kokonaan. Marie ja Joni saivat todella tulla tuntemaan sen, että lapsi oli Jumalan lahja, ihana elämän lahja, joka liitti heidät lujimmilla siteillä toisiinsa. He uskoivat molemmat Jumalaan, tosin ei samalla tavalla kuin pelastuneet ihmiset. He ajattelivat, että kun he tekevät sitä, mikä oikein on, elävät siveellistä elämää ja ovat hyviä kanssaihmisiä kohtaan, niin se on kylliksi. He ajattelivat, ettei ihmisen tarvitse välttämättä omistaa mitään pelastuskokemusta, josta uskovat aina puhuivat, sillä eihän sitä kukaan voi varmuudella sanoa olevansa pelastunut ennen kuin ikuisuuden rajan tuolla puolen.
Ja varmasti Jumala piti siitä, kun he olivat innokkaita raittiusihmisiä vastustaen väärinkäyttöä, joka oli tuhonnut monta kotia. Se oli varmasti koituva heidän hyväkseen siinä suurena päivänä, kun he olivat niin innokkaasti ja voimiaan säästämättä vastustaneet vihollista juoksevassa muodossa. Ja saivathan he osakseen myös vastustusta ja ylenkatsetta ihmisten taholta aivan kuten kristitytkin. Tämä oli todella jotain, josta kannatti mainita silloin, kun kristityt tulivat heille sanomaan, ettei heillä ollut mitään, millä puolustaa itseään Jumalan edessä sinä suurena päivänä, elleivät ota Jeesusta vastaan pelastajanaan. Oli sunnuntai aamu. Kirkonkellojen kimakka ääni kaikui yli kaupungin. Auringon säteet tulvivat sisään ikkunasta Jonin ja Marjen huoneistoon. Joni istui nojatuolissa lukemassa lauantai-päivän lehteä, kun taas pikku Egil seisoi hänen vierellään silitellen pienellä kädellään hänen hiuksiaan. Marje hyräili erästä kansanlaulua pyyhkiessään pölyjä huonekalujen päältä. Marje, tänä iltana menemme kuuntelemaan sihteeri Strandia ja hän näkyy puhuvan erässä kaupungin kirkossa. Siitä on jo niin monta vuotta, kun olin kuuntelemassa häntä viimeksi, joten olisi hauska, jos menisimme. Aivan kuten haluat, rakkaani, vastasi Marie. Vaikka he tulivatkin kirkkoon 15 minuuttia ennen kokouksen alkamista, niin sittenkin heidän oli vaikea löytää istumapaikkaa. Heidän oli pakko mennä aivan etupenkkiin. Eniten heitä kummastutti se, että kirkko oli täynnä kaupungin nuorisoa. Siellä he istuivat penkeissä iloisina ja kasvot onnesta säteillen. Kun sitten kuoron vuoro tuli laulaa, niin se olikin kokoonpantu etupäässä näistä säteilevistä nuorista. Olla pelastettu. Siihen täytyy kätkeytyä jotain todellista, ajattelivat he molemmat. Tuntui aivan kuin noita nuoria olisi ohjannut joku toinen henki. Olikohan se osa taivaasta, joka oli laskeutunut alas? Siitä on kulunut jo yli 10 vuotta, kun viimeksi olin hengellisessä kokouksessa, kuiskasi Joni Marielle kuoron alkaessa laulaa. Minulla se on ensimmäinen kerta, vastasi hän. Me kaaduimme kaikki maahan, ja minä kuulin äänen sanovan minulle heprean kielellä, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Työläs on sinun potkia tutkainta vastaan. Nämä sanat saamme lukea apostolien tekojen 26. luvun 14. jakeesta, aloitti Strand. Sitten hän kumartui yli saarnatuolin, risti kätensä ja alkoi rukoilla. Tuntui aivan kuin taivaallinen pyhyys olisi laskeutunut kokoontuneiden ylle. Saulus Tarsolainen oli kiihkeä variseus. Hänen sydämessään oli viha kristittyjä kohtaan. Hänen täytyi saada ne hävitetyksi, maksoi sitten mitä hyvänsä. Hänen ainoa päämääränsä oli saada pyyhityksi Jeesuksen nimi pois maan päältä. Mutta Herra olikin laittanut tutkaimen hänen sydämeensä. Mitä enemmän hän raivosi ja soti Jumalaa ja hänen työtänsä vastaan, sitä syvemmälle tuo tutkain hänen sydämessään upposi. Aivan kuin ammuttu harppuuni valaan kyljessä. Nyt hän oli matkalla Damaskoon vangitsemaan kristittyjä. Hänen raivonsa heitä kohtaan ei tuntunut minkäänlaisia rajoja. Mutta samalla aikaa, kun hän raastoi ja hävitti Jumalan seurakuntaa, upposi myöskin tutkain yhä syvemmälle hänen sydämeensä. Koko hänen sisimpänsä oli varmaankin kuin vertavuotava haava. Saamme kysyä itseltämme, koska Jumala oli laittanut tuon tutkaimen hänen sydämeensä. Niin se tapahtui varmaankin silloin, kun ensimmäinen marttyyri kuoli. Hän oli vartioitsemassa niiden miesten vaatteita, jotka kivittivät Stefanuksen. Ajatellen, että nyt ovat asiat niin kuin pitääkin olla. Ajattelen, mitä merkitsee ihmiselle olla katsomassa sellaista murhenäytelmää, ja vielä hyväksyä se. Mutta niin käy aina niille ihmisille, jotka eivät tahdo taipua Jumalan tahdon alle, vaan hylkäävät hänen armokutsunsa.
Minkälaisen tutkaimen sinä luulet Jumalan laittaneen Sauluksen sydämeen sinä päivänä? Voiko Jumala olla kuulematta Stefanuksen huutoa ja rukousta? Mutta Saulus tahtoi edelleenkin taistella tutkainta vastaan, vaikka tuska hänen sydämessään vain kasvoi. Mitä hän siitä välitti, vaikka se koskikin hänen sydämeensä, kunhan hän vain sai ajetuksi läpi itsekään tahtonsa lyödä kristityt maahan. Mutta Damaskon tiellä päättyi hänen juoksunsa, uhmamieli murtui ja hän kaatui ristiinnaulitun jalkojen juureen. Siellä tiellä vedettiin myös tutkain pois hänen sydämestään ja hänen sisimpänsä haavat sidottiin. Damaskon tiellä sai Saulus kokea pelastuksen ja hänen vaelluksensa Kristuksessa alkoi. Sihteeri Strand piti pienen tauon. Hän rukoili Jumalalta lisää voimaa voidakseen jatkaa saarnaamistaan. Ihmiset istuivat hiljaa paikoillaan kuivaten kyyneleitään kasvoilta. Jokainen saattoi huomata, että sydämet olivat murtuneet, jokin näkymätön voima johti kokousta. Mutta ystävät, kuulkaa, jatkoi hän, kun Jumala laittaa sydämeen tutkaimen, niin hän tahtoo, että se olisi siellä jäljellä niin kauan, kunnes hän on johtanut sielun ristin juurelle. Sinä ehkä yrität vetää tutkainta pois, mutta tiedä, että se ei onnistu. Voiko valas itse irroittaa itsestään harpuunin, joka on sen ruumiiseen ammuttu? Ei voi. Mitä rauhattomammaksi valas tulee, sitä enemmän se sätkyttelee, mutta myös sitä syvemmälle harppuuni lihaan uppoaa, tehden haavan yhä kipeämmäksi. Aivan samalla tavalla käy sinulle, ystäväni. Tahdotko sinä vieläkin vaikka taistella Jumalaa vastaan, vai joko haluat ottaa vastaan sen pelastuksen, jonka Jumala on meille Jeesuksessa valmistanut? Älä ole uppiniskainen, sillä sinun potkimisesi on turha. Sinä häviät ja haava sydämessäsi vain pahenee. Onnettomuutesi vain suurenee, mutta Jumalan tahto on, että sinä pelastuisit, nöyrtyisit hänen edessään. Ystäväni, Jumala tahtoo pelastaa sinut tänä iltana. Itkun sekaista nyhkytystä kuului niin salista kuin parvekkeeltakin. Uskovaiset ymmärsivät, että Jumalan henki oli kokouksessa tahtoen johtaa sielut ristin juurelle. Sihteeri jatkoi saarnaamistaan. Tuntui aivan siltä, kuin se ei olisi tehnyt häneen minkäänlaista vaikutusta, vaikka kuulijat itkivät penkeissään odottaen pelastusta ja vapautusta. Ehkä hänen tehtävänsä oli saada nuo onnettomat tuntemaan itsensä yhä onnettomammiksi. Strand oli saarnaamisessaan vielä vanhanaikainen, saarnaten parannusta syntien anteeksi saamiseksi, kun ihmiset tulivat Jumalan luokse armoa anomaan. Heidän täytyy tuntea ensin hätää sielunsa puolesta. Vasta silloin pääsisi armo oikeuksiinsa. Ystäväni, joka olet täällä tänä iltana, kannatko sinä sydämessäsi tutkainta? Taisteletko Jumalan tahtoa ja kutsua vastaan? Jos näin on, niin tule ja polvistu mestarin jalkojen juureen. Siellä saat kokea, että tutkain irroitetaan ja levoton sielusi täytetään rauhalla ja ilolla. Voi kuinka moni ihminen onkaan mennyt iäisyyteen tutkain sielussaan. Iäisyyteen, jossa sitä ei enää irroiteta pois. Mutta tänä iltana sinä voit vielä tulla ja polvistua Jeesuksen jalkojen juureen, sillä tie ristille on vielä avoin. Tule, niin menemme kotiin, sanoi Marie. Ja Joni seurasi häntä. Mutta noustessaan hän näki suuren joukon ihmisiä, jotka valitsivat sinä iltana toisen tien. He menivät eräiseen saliin, jota kutsuttiin rukoussaliksi. He tahtoivat päästä irti tutkaimesta ja ottaa vastaan pelastuksen, jonka Jumala lahjoittaa. Joni tunsi taaskin sydämessään, että hänen olisi pitänyt tehdä samoin, mutta hän tekikin päinvastoin. Mutta kun sinä iltana
Hän astui kadulle, niin hänestä tuntui siltä kuin hän olisi astunut hirvittävään pimeyteen. Hänelle kävi samalla tavalla kuin oli kirjoitettu Juudaasta, hänen jättäessään Jeesuksen ja opetuslapset viimeisellä aterialla oltaessa. Ja oli yö.